Jaha, ja sitten seuraavaan. Kaikillehan tämä bändi on tuttu, mutta toiset taas ei tästä bändistä tykkää. Tämä on rockia, hard rockia, mitä tämä nyt on. Arvostelussa Unleashed Joy ja Death Rap Wings of Destiny. That at Leaving alasraavan jälkeen tuli semmoinen fiilis, että kaiken kaikkialla on hetken noin 2 sekuntia, että se on niinku AC/DC-riffi tässä. Eli Unleashed ei ujostele Rat Wings of the Destinyissä. Nimi on kunnioitus Pricelle. Laulaja Whit Crane on vahvistanut tämän. Ja 3 kappaletta, jossa on Angus Voicen periaatteessa soittaa pääosassa. Avaus on yksi albumin kohokohta, Death Rides Blay, toinen, joka on todella nimeä Youngin, kun taas Valery täydentää trion. Ne ovat parhaita asioita tällä hetkellä. Erityisesti Blay on loistava, osoittaa kunnioitusta menneisyyden sankareita kohtaan, täydellistä ymmärrystä rock'n'roll historiassa. Loput ehkä pääasiassa eivät ole yhtä johonmukkuisia biisiä, eikä nyt tarkoita sitä, mutta no like it, että Outer polkee ja loistaa glam rocki meiningillä, mutta siis aivan, siis miettii, niin tässä on Sweetia ja Sladeia jopa, eli tämä on todella semmoista purkkapoppimaista. No Kill the Pain on tummempi, se rakentuu vähän koukku, korostuu vähän enemmän semmoisesta bändissä, niin kuin, kemiat on vähän niin kuin enemmän, mutta sitten miettii niin kuin debyytti-meininkiin, niin onhan tämä Unleashed Joy vähän muuttunut. Voimme niinku väitellä, että Up in City on funkki, hillitty todellinen 90-luvun tunnelma, mutta sitten taas ajatellen Soul Alsumia tai Alt Rock Radiota ja silloin, niin aina ollut The Long Road-levy on viimeinen ja toinen, mutta enemmän amerikkalainen. Hard Rockiahan tämä on. Se on kuitenkin sanottu, että tässä paria hetkiä eivät sovi muihin. Lola on loistava kappale ja se on kyllä coveri. Lola, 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 lola. Siitä on nyt uusi versio, mutta minusta se ei nyt oikein sovi Unleashed Joylle. Sitten Country Rock, Driving and Drinking. Toisaalta ihan hieno biisi, mutta ei tämäkään ei sovi Unleashed Joylle. Tämän rakentaminen aikana tehtiin paljon. He työskentelivät Mark Dongsonin kanssa ja ohjasivat Amerikan Least Wantedin levynsä. Se oli 92 ja suuri osa kuitenkin ei ole niin kuin silleen Unleashed Joy niin kuin siihen aikaan. Koska levy on ilmestymispäivä ja edeltävä As Only As Wanna Be EP tosiasiassa niin kuin on siitä 30 vuotta aikaa, kun tämäkin bändi on niin kuin pistetty pystyyn. Niin ensimmäinen Unleashed Joy albumi 7 vuotta ja ansaitsee pisteitä, ettei se ole tallannut niin kuin vanhaa maata. Uudelleen epätoivoisesti, mutta ottanut uusia koukkuja tähän. Ja kun sitä oikein kuuntelee, niin kyllähän se ihan menettelee, mutta näin niin kuin nätisti sanottuna, niin ei upponnut mulle. Mutta nyt täytyy sanoa, että niin outoa Unleashed Joyta verrattuna siihen, mikä allekirjoittanolla oli teininä C-kasettina, niin siihen verrattuna tämä Unleashed Joy on niin kuin valovuoden niin kuin huonompaa, sanottaisiko niin. Enkä mennä tästä niin oikein osa, vähän ristiriitaiset tunnelmat, mutta sitten tuossa toisaalta, että siitä tietenkin, että se on hyviä levyjä ja tämmöisiä, mutta niin. Kyllä tämä varmasti tämä Unleashed Joy niin ansaitsee sen pistemäärä, mutta sitten toisaalta kun miettii pitkässä juoksussa, niin on niin erilainen Unleashed Joy, mitä on tottunut itse kuuntelemaan, niin ihan niin kuin suorastaan hermostuttava levy, että miettii, että ensimmäinen Unleashed Joy-levy ja ei niin kuin, ei oikeastaan niin kuin ole ainakaan mitenkään hyvää. Kauhean sekaava ja liikaa uusia juttuja ja niin kuin vanha Unleashed Joy, niin sitä ei tule kyllä niin kuin yhtään tästä mieleen. Enkä minä sitten nyt tästä ruppeekaan sen enempää, minä sanon tässä nyt sitten suoraan, se on just 3/5. Hyvä, että ei ole 2/5, koska ei uppo niin kuin meikäläiseen ollenkaan. Eli Unleashed Joy ja Rough Wings of Destiny, se on just 3/5.
sen verran pitää antaa armoa vanhalle klassikolle, bändille.